voittanut Turussa 1-0 ja hallitsi pelin alkuminuutteja myös kotonaan. Nyt kuitenkin TPS:n vapaapotkun jälkeen pallo Juha Haloselle. Hän tykittää, maalivahti Kummer vapahtaa, Mika Aaltonen tulee paikalle ja siirtää turkulaiset 1-0 johtoon. Turkulaisten vaihtopenkillä luonnollisesti riemu ylimmillään. Toisessa päässä Danula Eckermann oli tätä ennen yltänyt paraatipelastuksiin ja itävaltalaiset ovat hölmistyneitä 5 minuuttia ennen taukoa, kun Aaltonen siirtää maalivahti Kummerin kainalon alta 1-0. Admira yritti toki vielä viimatusti tasoitusta, mutta tässäkin Eckermann on hyvin peittämässä etukulmaa ja pallo sivuverkkoihin. Tauolle poistuttiin TPS johtaessa. Admir Vakkerin pelaista varsinkin Rodax oli hanakasti ahdistelemassa TPS maalia, mutta epäonnistui jopa näin avoimista paikoista. TPS saa pallon Vakkerin puolustuksen harhasyötöstä. Pallo jälleen Mika Aaltoselle, joka nostaa kaaripallon maalin takanurkalle ja Kummer ponnistaa liian aikaisin. TPS johtaa 2-0. Aaltosen nosto on tosi yllättävä ja se hiljentää 2000 katsomon täysin. Admir Vakker tulee vielä ja TPS:n puolustus on lujilla. Rodax pääsee taas vapaaksi, mutta Eckermann torjuu hienosti jaloillaan ja lopulta käsillään. Vielä viimeisellä minuutilla TPS saa vapaapotkun. Marko Rajamäki tykittää, mutta Kummer torjuu. Samalla peli vihelletään päättyneeksi ja TPS on voittanut 2-0 ja menee jatkoon yhteistuloksella 2-1. Hieno suoritus, jolle myös itävaltalaiskatsomo antoi arvoa.